menee minun tekemäksi. Niin kuin meidän naapurin mummo kerran sanoi meille rappukäytävässä, että hiljaa tulisi parempi. Mä en ihan heti tajunnut, mitä se tarkoittaa. No niin. Nyt me olemme siinä tilanteessa, että tämä japanialainen nelipaikkainen etuvetoinen urheiluauto on purettu sisältä. Lattiat täysin auki ja ovi on levällään tässä. Ja nyt pitäisi vähän peitellä näitä reikiä vaimennusmatolla, että saadaan sinne sellainen kiva kaikutila. Ja etten vesi tulisi ihan älyttömästi tälle puolelle. Pikkusen läpi sitä vaimennusmattoa tuohon päälle, että saadaan nuo peittoon. Mutta ei saa laittaa liikaa, kun tulee liikaa painoa tai muuten kiihdy 0-100 enää ikinä. Taru Sormusten herrasta sankari tois mulle tällaiset. Kato, kun mä vaimennan sun autoa. Joo. Eiks tunnu vähän pahalta? Onks tää ensimmäinen vaimennusmatto sun autoa? Siis jos näitä alkuperäisiä ei lasketa. Oh. Hohoho! Näin. Yhdellä matonpalasella rasesportti. Japanialainen etuvetoinen nelipaikkainen kilpa-auto muuttui hifi-autoksi. Näkisitte ton ilmeen tuolla kameran takana. Sitä jotenkin vähän ärsyttää, kun mä toistan sitä, että tämä on nelipaikkainen etuvetoinen. Mietin, miten tää on paras tässä. Mahtuuko tää olen tässä? Meneekö ovipahvi paikalle? Ei minäkään. Mutta vaikea testata, kun se ovipahvi on tuolla. Kai se mahtuu. Liimataan se siihen vaimennusmatolla kiinni ja todetaan, että se ei mahdu ja sitten todetaan, että piuhat oli lyhyet. Ja sitten jätetään koko jakosuodin laittamatta kiukuspäissämme. Ja sitten tuo liimataan tuolla tuonne noin. Ja se, kun yhdessä sovitaan, että se sopii sinne, niin sittenhän se sopii sinne. Vähän tuohon mattoa tuolle kiinni ja sitten vedetään tuolta sivuun vähän sitä, että se liimaa tämän kannen kanssa paikalle, ettei käy niin, että kansi irtoo ja itse suodin putoo välistä. Sitten meillä on kansi hyvin kiinni tuolla ovessa. Mutta itse suodin roikkuu johtuen, vaikka se ei olisi toivottavaa. Arvaan mitä, Niki. No? Mä oon työnnyt tätä vaimennusmattoa niin paljon tänne, että se on heti taas 0-2 lähti kuule 0-100 ajasta. Se varmaan rupee koittaa sitä ovipahvia, saatana. Niin kuin me ollaan sanottu edellisissäkin videoissa, että mun ei tarvitse testailla, koska mä tiedän, että mä osaan tehdä sen niin, että sitä ei tarvitse testailla. Niin me ei ruveta nytkään kokeilemaan, että tuu yhtään mitään. Ei vittu näillä pihdeillä tää tekeminen. Jumalauta. No, tulee kansalle kontenttia, kun Joni kiukuttelee videolle. Niin. Jotain tällaista. Oho. Saatana palaa koko paska. Au! Jos lämmitätte, jos ootte niin tyhmiä, että lämmitätte kutistesukkia sytkärillä, niin tehkää se silleen, ettei ole sormet siellä liekin toisella puolella. Saisko tosta wooferille, eli woofaajalle, eli keskiääni kaiuttimelle piuhan? Joo, ja sit oikeaoppisesti, niin jakosuotimelle voi tuoda tosi pientä piuhaa, mutta jakosuotimelta eteenpäin on hyvä viedä. Mielellään vähintään 4 neliöistä diskantille. Mut me käytetään nyt 1,5 neliöistä tässä keskiäinen piuhana. Onks meillä mitään pitejä, mikä katkaisis tän kaiutikaapeli? Mulla on oikeesti tilanne, että mä en pääse tästä läpi. No hei! Edellisestä klipistä on kulunut semmonen 5 tuntia ja täällä on ahkerasti tehty töitä. Hän on nyt tänne oveen saatu 5 palaa vaimennusmattoa ja 2 johtoa. Sitten pitäis varmaan pikkuhiljaa ruveta tätä hienoa. Juu, niin tähän jalopuun sisustaan niin pitäis ruveta ruuvisreikisiä tekemähän, että saataisiin kaiutin siihen kiinni ja varuuvela kiinni, saatana. Mutta pikkusen esireikää siihen, niin
istuu kivasti. Mutta kun meillä on sellainen ongelma, että tuo meidän Jeesuksen näköinen kaveri, niin sille ei ole edes tusseissa värejä. Kaikki on mustia. Mutta kun kaikki kankaatkin on mustia. Et yrittäkää nyt ymmärtää häntäkin. No tänne se kaiutin saatana. No saat kaiuttimet. No vauhtia. Hiljaa. Se osaa aina odottaa. Wow, noin se lensi ikkunasta siis. Niin siis kaiken helpoinhan on nyt tehdä se niin, että mun mielestä, että me suihkastaan noin nyt tosta liimalla kiinni, noin kohdat. Mä laitan se kaiutin takaisin ja sit porataan siitä, niin me pystytään kattoo, että se on keskellä kans sitä vitu reikää. Hyvä. Sit rauhassa sitä ainetta, et saatana sotke koko helvetin pian. Sit sulla varmaan on vähän kumihanskaa, niin imeytetään se sinne sisälle. Hienonko mä sen sinne? Joo, sinne joo. Nyt suolta. Anna mennä vaan ihan, saat ihan itse repiä sen levittämässä lakanansa. Hyvä se oli. Ja sit me oltiin kaukaa viisaita, me jätettiin kaiutin piuhoihin jumalattomasti varaa, jotta ne ylettää tänne asti. Miks tää on näin saatana jäykkä tää ruu? Mitä sä oot syöttänyt tänne? Sä oot tunkenut tännekin sitä loktaittia, mitä sä tunnet joka saatana paikka. Sun taitaa olla jossain videolla, kun sinä sotket tierunkitten kanssa, kun pieni lapsi askartelu liimalla. Mitä? Mitä? Kerro vaan joku tähän vitun väliin liittyvä vitsisi. Ei, mä en sano mitään. Hassu vitun väliin. Minä nyt ymmärrän vaan. Tänne. What you want? Vittu, et on väkivaltainen toimenpide. Sieltä. No. Saako no. Tänne? Joo, oli väkkiin. Me ei laitettu sitä vitu ove avausta. I wanna be the very best. Onko se diskantti nyt kiinni? Täältä. Ei. Tai täältä on, sieltä ei. No mitä helvettiä? Mä pistin sut laittaa diskantti kiinni. Ja sä oot touhunut ja puuhannut aivan kaikkea muuta. No mä ajattelin, että sä osaat laittaa sen paremmin, niin laita se. Ai fit. Vittu kun nää Honda Teco-nahkapenkit pyörii täällä jaloissakin saa. Voi vittu, aitoo on nahka. Mites tää nyt kiinnitettiin tänne? Mä en muista miten toi toinen puoli tehtiin. Mutta katso meidän vanha video oikeesti. Laik sieltä. Tuikku murheeseen. Ja muikku turheeseen. Sit vaan chip ja chip. Niin kun siellä kotisohvalla katselette, niin mietitte, että menette sinne autotalliin omin pikku kätösin väkertä jotain tällaista, niin tehkää vähän niin kuin me, mutta tehkää pikkusen huolellisemmin. Et esimerkiksi kattokaa, että nämä diskantit menee suunnilleen samalla lailla molemmin puoli ja tämmösiä pikkujuttuja. Mutta me ollaan ammattilaisia, koska meillä tietää koko ajan, oikea käsi tietää, mitä vasen käsi tekee. Mä tiedän koko ajan tasan, mitä Niki ajattelee. Niin mä tiedän, että se on just tasan täydellisesti samalla lailla kuin toisellakin puolella. Eli tännehän on vedetty johdot, kaiutinpiuhat, heräte ja RCA menee täällä. Toi Joni saa leipoa tuolla vaimennusmatolla kiinnittää auton lattiaa, että Niki saa leipoa. Pysyy siellä missä pitääkin. Ja mä nappasin ton koko lattiamaton täältä pois, saadaan johdot siistiksi ja se on nyt viety pesulaan. Enpä ole koskaan ennen kuullut, mutta kun Hondassa kaikki mitä siinä on varustetta, niin se pitää erikseen mainita. Hondassa on koko lattiamatto. Kato, jenkkituonti, jenkkituonti. Ai vittu! Älä pidä peukaloa suoraan sin liekin takana. Vittu se saat. Ai perseen suti. Helekkarin telakkari mä sanon taas. Sit kun ruuvaatte kaiutinta kiinni tälleen, niin suosittelen ottamaan sormet tähän ympärille tälleen. Varsinkin kun tännekin
on aika tiukka reikäni. Kyllä se siitä silti saa sen riparin rikki, se ei ole mikään ongelma. Mutta todennäköisyydet pienenee aika paljon, kun pidät vähän sormea edessä. Onhan se nyt vittu viimeisen päällä. Eikä ole mitään. Saatana. Lasikuitua vaan. Jouta perkele! Jalopuu sisusta. Kyllä. Visakoivusta. Mä en helkkari kun ikinä saada ton mitään tekemistä, kun se aina laittaa kameran kiinni, kun se rupeaa tekemään. Se on aina minä säädän. Katsotaan nyt, kun tää ei säätää kaiuttimia paikalle. Käytetään tätä viiskonavaista SPL päätettä. Oh, vittu, en nojaa tuohon elementtiin kyynärpää. Älä saatanassa. Meinasin nojata. Toivottavasti me kytkennään nyt oikein, ettei toi molopää kusettanut mua. En minä oo sanonut mitään niiden kytkennästä. Plussa, miinus, miinus, plus. No, jos sä oot kattonut niin, että se niin lukee siellä vahvistimen kyljessä, niin oot ei hyvä. No siihen siinä lukee. Neliskanttinen on plussa. Joo. Niin. Näillä ohjeilla niin sä et sitä väärin saa. Niin. Ellet sä väärin tee. Sitten päästään testaa, nouseeko savu. Mä tenkua sinne saatana ja sitten pelit soimaan. Joo, kyllähän ne soi. Tulee ei siellä, siellä on varmaan kanava kiinni tuolta takaa. Niin, totta muuten. Niin varmaan onkin. Vittu, eihän tonne mitään näin. Paitsi että... Eihän mä tätä säädä. On korkea aika. Miehen oppia ja itse. Mitä noista vivuista tapahtuu? Voi elämetti, nytkö se pitäisi opetella? No nyt se olisi niin kuin aika. No niin, nyt kuulostaa paljon vähemmän passoiselta. Ei, nyt mun pitäisi rupea tätä, tiputtaa tätä. Sun pitäisi laittaa kaini nollaan. Kaini on nollassa, eiks niin? Joo. Sitten meidän pitäisi ruveta täältä lyömään tenkua. Nyt, niin. Nyt sä rupeat hakeen, se voi se X-överi vielä olla siinä, missä se onkin. Mut nyt sun pitäisi, kun... Me voitais mitata se kaini niin kuin ihan mittarilla kohilleen, mutta me ei ruveta semmoseen. Ennenkin on korvakuulota säädä. Sitten mankka lähes tappii ja sit lähet nostaan. Nyt mankka on lähes tapissa, siellä on 3-8 volume. Nyt lähet nostaan kainia hyvin, hyvin hitaasti ja rauhallisesti. Sit sä kävelet tänne katsomaan, että tekeekö kaiutin mitään. Sä katsot sitä kaiutinta, tekeekö se mitään. Onko meillä vielä varaa? Oh. On meillä. No sit me mennään vähän tää kainia lisää saat. Sit lähet nostaa. Noniin, nyt me voitais olla varmaan mun perustuntumalta aika lähellä. Sit sä lähet laskee sitä X-överiin. Pikkuhiljaa, hyvin varovasti alaspäin. Särkeen. Nyt särkeen, ota milli takas. Se on aika hyvä. Sitten ruvetaan kattelemaan pistetaajuuksia, mutta sulla loppuu akku, niin meidän täytyy nyt se on silleen suunnilleen säädöistä. Tää on tällainen, mitä namisi on, ne säätää parkkiksella nopeasti. Mut meni siinä nyt taas saatana 4 kuukautta saada etuovet soimaan, mutta nyt ne soi. Niin. Ja tosiaan... Näyttää hyvältä. Ja. On hyvä. Joo. Ei siinä näin varmaan nyt sitten 4 kuukautta taas seuraavaan Honda-video matkaa, mutta kahtellaan.